Morjes. Se on Jussi maistelee oluen maistelutuokio. Ja tänään maistelussa Framboys Boon. Eli tämä on Boon panimon, belgialaisen Boon panimon 100-prosenttinen lambic olut. Tämä on varustettu luonnonkorkki korkilla, aivan kuin samppanepullossa tai vastaavissa. Rautalampa hässäkkä pitämässä korkkia paikallaan. Ja. Naps. Luonnonkorkki korkki. No niin. Elikkä tosiaan kyseessä kaiketi vadelma lampikkia, hedelmäistä makeaa todennäköisesti. Prosentteja löytyy 5% tasan. Lähdetäänpä kattoo. Niin ja vuosikerta on 2013. Vähän tuommoinen niukahko vaahto, joka alkaa aika heti haihtua. Sanoisin, että tuollainen sentin verran jää vaahtoa pintaan. Väri on hailakan punainen. Vadelmaa ihan selkeästi. Semmoista kirpeän hapanta vadelmaa tuoksussa. Ja se makea vadelma, joka on hieman hapan. Maussa myös selkeästi vadelmaa. Hieman kirpeä ja hapan. Ehkä muutaman vuoden säilytyksellä tästä saisi varmasti vielä omaa nyanssia esiin. Ja ehkä tuo kirpeys saattaisi hyvinkin tästä pyöristyä. Aika nopeasti suussa maku haihtuu, mutta jättää kielen päälle semmoisen mukavan vadelman maun. Vadelma maussa, mutta ehkä hieman laimea. Hieman laimea tuo maku. Ei ole kovin täyteläinen. Enimmäkseen hapokas. Hapokas vadelma. Tämä siis kuuluu näin hedelmäisiin lampikkeihin, mutta ei tässä kyllä makeutta hirveästi ole. Jos nyt vertaa, mitä tuossa viimeksi tuli saman panimon lampikkia, kirsikkalampikkia maisteltua, niin se on huomattavasti makeampi. Tämä ei ole oikeastaan ollenkaan makea. Ehkä aavistus, mutta enemmänkin hapan. En tiedä, en ole maistanut niitä kuivia lampikkeja, että kuinka lähellä tämä olisi niitä. Mutta kyllä tässäkin aivan aavistus tuota makeutta on, mutta ei kovin paljon. Ihan mukavaa juotavaa. Varmasti jos miettisi, että kuumalla kesäpäivällä jossain terassilla, niin hyvinkin
hyvinkin voisi maistua tämmönen lampik. Vähän makea, aavistuksen makea lampik voisi toimia janon sammuttajana. Aivan selkeästi tällainen seurustelujuoma. Seurusteluolut. Kera esimerkiksi suolapähkinöiden. Pöytään framboisbuunia ja hieman suolapähkinöitä. Mikäs siinä toimii? Toinen kolmannes menossa. Ehkä hieman pyöristynyt tuo maku. Ei enää niin hirveän hapokas. Hapokkuus on pyöristynyt hieman. Mahdollisesti jos olisi kauemminkin auki ollut tuossa ennen maistelua, niin voisi olla vielä pyöreämpi tuo hapokkuus. Ihan näinkin toimii todella hyvin. Tuollaista kevyttä vaahtoa pintaan, kun kaataa pullosta. Ihan hyvä. Mukavaa raikasta padelmaa maussa. Kyllä tämä on aivan puhtaasti sarjassa seurustelujuoma. Eikä huono sellainen. Eipä tainnut mitään sakkaa olla täällä. Täällä on muuten kolo täällä pohjassa, tai tuollainen kuoppa pohjassa. Kuoppapohjainen pullo. Niin tämä on tilavuudeltaan 37,5 senttilitrainen. Täällä on jotain vuosiluku 2019. Siihen asti ilmeisesti ihan hyvin voi säilytellä valmistuspäivästä 2013, 6 vuotta. Eli nyt on 2016, niin vielä 3 vuotta voisi laittaa hyvinkin varastoon kehittymään. Maku voisi olla 3 vuoden säilytyksen jälkeen aivan toinen. Auennut hyvin kaikki aromat ja nyanssit siitä. Mutta kyllä tässä nyt päällimmäisenä tietenkin tämä vadelma nyt on, että ehkä siihen jotain vähän vivahteita voisi tulla säilytyksen jälkeen. Mutta annetaanpas pisteet tälle oluelle. Kyllä sanoisin, että annan tälle 1, 2, 3 nyrkkiä ja plus. Hyvä olut, hyvä lampik. Morjes, se on Jussi Maistele, oluen maisteluvlogia. Ja nyt maistelussa Creek Mariake Park Fight. Tämä on lampikolutta. Vuosikerta 2014. Prosentteja 8 tasan.
Joo, eli kyseessä on 100-prosenttinen lambic olut. Valmistusmaa Belgia. Tässä on tällainen samppanjakorkin tyylinen korkki. Rautalanka häkkyrällä. Ja valmistusvuosi 2014. Kyseessä kirsikkalampikkia. Nätti vaahto, todella paksu, tiheä, täyteläinen ja runsas. Väri kirkkaan punainen, hieman pinkki, pinkkiin vivahtava. Tuoksu hieman hapan kirsikka. Melko hapan, hieman tamminenkin tuoksu. Tammea, hapanta kirsikkaa. Tai tammea tai jotakin puulla ja todennäköisesti tammea tuossa tuoksussa. Mutta hieman semmoinen pistävä tuoksu. Mutta ei mitenkään pilaantunut tai mitään vastaavaa, mutta semmoinen pistävä. Pistävä tammen tuoksu. Märän tammen tuoksu. Kirsikkaa ja ihan selkeästi tuollaista tammen, niin kuin tammitynnyrissä säilytettyä olutta. Aivan selkeä tamminen maku. Aika nopeasti maku häipyy suusta, jättää semmoisen hieman kuivan jälkimaun, jossa on tammea, selkeää tammea ja kirsikkaa. Melkoisen kuiva tuo maku, että todennäköisesti tämä paranisi vielä, jos tätä vielä säilyttäisi. Varastoisi vielä vuoden, ehkä enemmänkin, niin varmasti maku paransi edelleen. Mutta tämä on aivan tulee sellainen, että tämä on hieman keskeneräinen tämän oluen tarina, että vuoden pari varastointi tekisi varmasti hyvää tälle. Hieman kuiva maku, että huutaa selkeästi varastointia vielä eteen. Tässä näyttäisi olevan, onko tässä nyt viimeistä käyttöpäivää, 2035 vai? Mitäs tuossa seisoo? 13.5. Kyllä, siinä seisoo 2035 viimeinen mahdollinen käyttöpäivä, eli pitkä varastointi
mahdollista tälle oluelle? Ja kun kyseessä on lampik, niin ilman muuta varastoon vielä muutamaksi vuodeksi, mutta kyllä tämä nyt jo juotavaa on, mutta ehkä hieman on tuo kirpeä maku. Makeutta ei oikeastaan ollenkaan, hapokkuutta kyllä ja hieman semmoista kirpeyttä, mikä kielisi siitä, että varastointi tekisi tälle kyllä terä. Joo, hieman hapokasta vaan juotava kuin nuorta punaviiniä. Tuo runsas hapokkuus kyllä kieli siitä, että ehdottomasti vuoden tai useamman varastointi tekisi tälle varmasti terää. Vuosikerta 2014, oli 2 vuotta vanhaa. Kyllä minä laittaisin tämän oluen vielä pariksi vuodeksi kehittymään. Varmasti maku olisi aivan toinen. Nyt ehkä on vähän keskeneräinen tämä maku, että on vähän vaikea antaa pisteitä tälle, koska tuo ihan selvästi tuo maku ei ole kehittynyt todellakaan sille tasolle, mitä se olisi muutaman säilytysvuoden jälkeen. Selkeästi keskeneräinen. Mutta kyllä tätä nyt juo, mutta tuo häiritsee kyllä ehkä hieman tuo hapokkuus. Ja kun tämä ei ole tätä kuivaa, kaiketi kuivaa lampikkia, että tuo hedelmällisyys tästä hieman makea hedelmällisyys uupuu. Joo. Maku pysyy edelleen koko ajan kuivana, hapokkaana, tammisena ja aika kirpeänä kuin tuollaista hieman raakaa kirsikkaa söisi tai maistelisi. Että hapokkuus on melko runsasta. Tällaisenään, jos tuota pisteytystä nyt ajattelen, niin tämä ei ole valmis tuote vielä, mutta kyllä tämä selkeästi tässä on hyvät elementit. Hyvä lampikkia on. Mutta annan tälle tässä kohtaa 1, 2 ja tasan 3 nyrkkiä. Hyvä lampikkia, mutta ehdottomasti vaatisi vielä parin vuoden säilytystä, varastointia. Varmasti maku pyöristyy ja kaikki ominaisuudet ja nyanssit tulevat esiin. Tällaisena 2 vuotta vanhaa lampikkia ei vielä kypsää. Se on selkeä tuomio. Mutta hyvä lampik kaiken kaikkiaan. Se on aivan selvä asia.